Takanasi! Ah! Hän tulee sieltä. Niin, juokse. Etsi piilopaikkaa. Olisiko täällä? Missä hän on? Hän tulee. Älä vain nyt kaadu. Apua! Ole pahoillani, ei voi. Noniin, mä kuvaan tää. Oota, mä kuvaan tästä. Kohta alkaa NYT nyt. Hyvästi. Missä hän on? Hän on aivan lähelläni. En tiedä miten hän siihen tuli. Siinä hän on. Älä tee sitä. Älä tee sitä. Aaaaaa! Siinä oli. Lopetetaanko ne? Lopetetaan.